No niin, tämä illan ratoksi otetaan semmonen kuin sunnuntai-aamuna. Tämä on laulanut semmoset miehet kuin Tapsan Rautavaara ja Mauno Kuusisto. Ja tänä iltana sen laulaa Raimo Saukkoriipi ja pianossa Rosu. Seppo Juhon. Tuosta lähtee. Kesän kirkas huomen, latuvi sunnuntai. Kiikun lehti tuomen, on lintunenkin vain. Nosti kukki pellot ja vuorot vihannoin. Ja hartaat aamukellot vain rauha soi. Ylhäin juhlasaatto käy soinnut ylimaan. Ja on kuin päivän vaatto sen suuren autuaan. Luopityinen mielen ja värin hiljaiseen. Ja sanattomat